No niin. Nyt on sitten hiki otsassa, kun suomenruotsalainen yrittää vääntää suomeksi tämmönen virkkauskoulun. Niin, ei nyt virkkauskoulua, mutta mä yritän tänään näyttää teille, miten te aloitatte virkkauksen, siis pyöreän virkkauksen. Et vaan tää alku, eli niin tää pääsiäismuna on tässä liimattu sen takia, että mä tiedän, että missä mä pidän kädet, että näettekin jotain, mitä tapahtuu. Okei, siis ensin tehdään tämmönen yksinkertainen, ihan tämmönen vaan silmukka. Niin ja tää on nyt tällaista vähän paksumpaa trikookudetta, että mä oon valinnut tähän tämmönen virkkuukoukku numero 7. Mä en tiedä saako tästä yhtään selvää, mutta tää on numero 7. Voi myös käyttää 8 tai 9. Mun mielestä sopii tähän ihan hyvin. No niin, aloitetaan sitten, niin tehdään 4 silmukkaa. 1, 2, 3, 4. Nyt on tän näköinen. Ja tämän jälkeen niin mennään tähän ensimmäiseen silmukkaan. Ja vedetään tää lanka molemmista näin. Että tässä periaatteessa tää on nyt tämmönen, näyttää vähän surkealta tää homma, mutta idea on se, että tässä on tämmönen reikä, mihin nyt sitten niin aloitetaan tää virkkaus silleen, että tohon samaan reikään virkataan tää ensimmäinen mä teen ihan tuntumalla, että en tiedä yhtään miten, mutta tässä on nyt 3 tehtyä. 4, 5. Ja siis ihan tohon reikään. Ja sieltä, nyt tossa on toi väärä lanka. Sieltä otetaan tää lanka. Näin. Sitten siinä on 2 ja sitten lanka tohon ja vedetään molempien. Noin. Vielä 1 ehkä. No niin, nyt meillä on toi ensimmäinen kierros tehty. Ja tämän jälkeen niin aloitetaan, kun käännetään näin, niin katsotaan, että tässä on tää ensimmäinen silmukka, niin työnnetään tää virkkuukoukku molempien läpi. Sitten otetaan taas noin lanka. Vedetään aika tiukassa tää nyt, mutta vedetään noin. Ja sitten taas lanka ja molemmat. Ja nyt tää ensimmäinen, tai tämähän on toinen kierros, niin tehdään niin, että virkataan 2 kertaan samaan aukkoon. Et muuten tässä tulee vaan joku tämmönen, nää nousee ylös tällä tavalla ja tulee vaan joku semmonen munakupin oloinen. Et jotta tää kasvaisi tää virkkaus, niin samaan laitetaan 2. Näin. Sitten tämän jälkeen, kun on laitettu kaksi jokaiseen,
niin sit voi seuraavalla jo tehdä joka toiseen 2. Ja tän mä teen ihan niinku tuntumalla myös, että tästä virkkauksesta huomaa, että jos se rupeaa vetämään tällä tavalla, että siitä tulee tämmöinen kuppimainen, niin sit lisätään silmukoita. Ja jos pysyy hyvänä, niin sitten virkataan vaan 1 jokaiseen. Että tästä huomaa aika hyvin. Ja jos tästä tulee tämmöinen lörppö, niin sitten on melkein vika siinä, että on tehnyt liikaa silmukoita. Et pysyy suorassa, kun tekee sopivasti. Mutta tää ei ole tän kummempaa. Näin jatketaan vaan. Tosta. Lanka. Näin. Tästä aloitetaan. Tästä lähtee sitten